Laita. Why is your tongue blue? Eikö se ollut mikään trikki saada myös joku läkki SS? Eikö se? Toivottavasti ei. I have a scar right there. Moi. Kuka toi on? En mä tiedä. It's blue, check closely. No, it's not. It's not a blue. And we are underage, so please stop that. Musta tuntuu, että vaan yrittää sanoa meidän kieltä, että se voi vittu kuunaa sillä tai jotain. It's not blue. It's not blue. Onks mun hiukset suorat? Totta kai niinku sieltä latvoista. On. Tarvitsit muuten energiajuomaa. Count down from it. Ei kun 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boom. Näin niinku nyt niinku... Moikka. Tää teitä poisti mun kommentti. Kivaa. Tosi kivaa. Countdown from 30, 30, 29, 28, 27, 26, 24, 24, 27, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mika, you really can't be down this bad. Mitä helvettiä tää tapahtuu? Porukka sanoi, että meidän pitää laskea niinku... Siis kolmesta, eli siis vaan toi yksi tyyppi. No yksi tyyppi on kysynyt, että me laskettais niinku 10 alaspäin tai 30 alaspäin, niin mä vähän silleen... Why you here then go? Vittu. He was talking to you. He's your cousin. He's your cousin. He's her cousin. Bro, she's my cousin. Niinpä. Siis Kauko, voitko vähän explainaa, että mitä tää oikein tarkoittaa tää countdown-homma? Mikä calm down? Ei mun kun Kauko alkoi rogettele, kun se on se you really can't be down this. Niin, et sä tajuu tuota mukaan. En. Siis toi on silleen niinku, että se ei voi olla noin down bad, että se vittu kuunaa jollekin tän ikäisille tytöille. Miten se voi kuunnella, jos me lasketaan? En mä tiedä. Se varmaan kuunaa silleen, että milloin se tulee. Come shot. Oh. Niin. You sneaky watching your cousin down bad bro. Mitä vittua? Mä estän tän. Bye bye. Fuck. Freak you, James. Moikka. Moi Liinu. Moi limpa pimpa. I might just abort. Joo, mä estän. Onko sulla kaverilla nimi Puna? Ei. Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby. How are you? Cook. Yes, very nice cook. Okay. Söpö. Kauko mä muistan, kun sä asuit Kaliforniassa. Mäkin muistan. Mäkin asuin niiden kanssa. Mä asuin niiden naapurissa. Siitä mä ja Kauko tunnetaan. Joo.
Eiks niin kauko? Mä mietin koko ajan, mikä mun tulee näistä hiuksista mieleen. Nyt mä tajusin, että mun tulee näistä hiuksista mieleen. Freaky Friday-leffa. Niin, mutta se, mikä vittu sen muiden nimi on? Se tyttönäyttelijä. Sano sun kaverin nimi. Kumman? Toi on Olivia ja mä oon Helmi. Hei, Kauko sanoi joo. Niin, mä asuin Kaukon naapurissa silloin, kun se sun kaukon. Niin, mulla tulee ihan Freaky Friday mieleen noista. Do you have real Uggit? Yes. Do you own Uggs? Yes. I don't. I do. Supercheck. Nej. Nej. I don't have socks on. El tiempo. Can you show them? Nej. Nej. Mulla on kaveri. Ei kun, toi on se, koko kyse niistä uggeista. Toi on se uggimuja, koska kato. Okei, mä käyn kattoo. El tiempo on se supercheck hemmilg. She's gonna show you in just a minute. Can I buy your uggit? We'll wait. She's gonna go find them. Moikka! En mä löydä niin, mun ne on Stokkalta ostettu ne aidat. Toi kysyt, can I buy your uggit? Nej. I'm using them every winter. Can you show me the inside? She couldn't find them. I think they're on Vintti. Mikä on Vintti? Upstairs or something. I don't know. Storage. Yeah, I can't find them. How old are they? Like a Can you year? touch your lips? Can your lips touch your nose? I bought them like last year winter, so they're like kind of new. Can your lips touch your nose? Yes, they can. Yes, they can. Musta tuntuu, että sä tuoristanut noita jo ihan tarpeeksi. Kun Venä. En. Mulle tää on niinku piikkisuorat. No noi on. I like red hair. Thank you. Just meitä veskataan. I want the MK. Mitä? MK. Mä en tiedä missä on. On toi paska. Asutus. Web. Beautiful. Thank you. Mitä vittua? Kato. Ei niinku kiinni mun pöydässä. Musta tuntuu, että tää on vähän Hai. loppu. Vasemmalla baddie. Ai minä? Joo. Thank you. My girlfriend told her friends I was too small. What should I do? Grow. Break up with her.